Sitten kun puhuttiin tuossa just kollegojen kanssa näistä ympäristöasioista ja mä mietin, että joo, okei, mä tiedän, pitää kierrättää, voisi syödä vähemmän lihaa ja olla lentämättä lentokoneella. Mutta miten sitten tämä vaateasia, kun tuntuu, että siinäkin on ihan hirveästi vaihtoehtoja, että mitä niille voi tehdä. Mä ajattelin, että mä tekisin nyt taas vähän kevyemmän videon siitä. Ihan, että jos mulla on vanhoja tai rikkinäisiä vaatteita, niin mitä mun pitää sitten ottaa huomioon, jos mä haluan päästä niistä eroon. Tässä mä sitten kyselen sitä niin läpinäkyvästi kuin mä osaan. Ilmeisesti vaateteollisuus kuormittaa hirveästi ympäristöä. Ja vaikka mä en itse, kuten ehkä huomaatte, juurikaan säväytä pikamuodilla, niin löytyy multakin jotain vaatteita, joista olisi varmaan aika päästä eroon. Tämä todellakaan mahu mulle enää. Mä niin kuin luulin jossain vaiheessa, että mä oon saanut rintalihakset. Myöhemmin paljastui, että se ei ole lihasta, mitä mä oon saanut. Tähän tuli tuo reikä tonne. Ja sit nää oli mulle niin kuin ihan mysteeri, nää lökärit. Ja mä en tiedä, miksi mulla on nää, koska mulla on jo kahet. Niinku kahdet ihan hyvät vastaavat. Nyt pitäisi vaan tietää, että miten näistä voi päästä eroon ilman, että tulee eettisessä tai ekologisessa mielessä tehneeksi jotain väärin. Eikö mä katsoin kierrätyskeskuksen sivut, koska ehkä ne voisi ottaa ja myydä nää eteenpäin. Mutta eihän ne voi tietenkään ottaa mitään rikkinäistä tai muuten myymäkelvotonta vastaan. Niiden sivuillakin lukee, että tavara, jonka voisit lahjoittaa ystävälle, kelpaa myös meille. Haluatko sä nää? En. No entä Emma? Haluatko sä nää housut? En todellakaan halua. Sitten mä etin itselleni apua ja mä löysin tällaisen Anniina Nurmen, joka on ollut suunnittelija. Se on pyörittänyt tällaista vastuullista vaatemerkkiä ja sitten se konsultoi ja kirjoittaa aiheesta. On siis vastuullisen vaateteollisuuden asiantuntija. Mä sitten kysyin Anniinalta, että mitä vaihtoehtoja mulla on. Vaihtoehtoja on vaikka antaa työntekeväisyyteen tai sitten ja jos sulla on joku rikkinäinen vaate, niin sitten se pitäisi laittaa sinne vaateketjun kierrätyspisteeseen, koska ne ottaa vastaan myös siis rikkinäisiä. Ja Anniina sai mut tajuamaan, että huonossa kunnossa olevat vaatteet aiheuttaa hyväntekeväisyysjärjestöissäkin vaan turhaa työtä, jossa on selvää, ettei ne ole käyttökelpoisia. Eikä toi lahjoittaminen muutenkaan vissi ole aina niin yksinkertaista, koska vaikka osa vaatteista päätyy tietysti apua tarvitseville, niin osa laitetaan eteenpäin kierrätysfirmoille, joista ne päätyy sitten eri paikkoihin, esim. Myytäväksi kehittyviin maihin. Tämä kierrätettyjen tekstiilien kauppa niin on omiaan sit myös näivettää sitä paikallista teollisuutta. Niistäkin on tosi iso osuus semmoista, mitä ne ei pysty myymään siellä eteenpäin. Ja sitten ne on ihan pulassa niiden vaatteiden kanssa. Niin Anniinan mukaan ympäristölle fiksuinta olisi se, että me käytettäisiin pitkäikäisempiä vaatteita ja me voitaisiin myös sit tuottaa vähemmän tavaraa. Se, että se vaate jatkaa elämäänsä vaatteena niin kauan kuin se voi, kun se on kerran tuotettu, niin se on aina kuitenkin paras vaihtoehto. Ja ideaalissa maailmassa me tultaisiin kaikki tähän samaan lopputulokseen yhdessä. Tämä siis tämä koko tämän kierrätyssysteemin nämä mutkat on ihan sairaanlaaja aihe. Mä vaikka linkitän tuohon kommentteihin sen Hesarin vuoden takaisin aika hyvän selvityksen tuosta aiheesta, että siitä pääsee alkuun ja sä oot just siitä kuulla lisää. Sitten mä löysin vielä tällaisen kiertotalousjärjestö Ellen MacArthur Foundationin julkaisun, jossa on tällainen kuvaaja siitä, kuinka 2000-luvun jälkeen samalla kun vaatteiden niin kun myynti on kasvanut aika paljon, niin samalla se vaatteiden käyttökertojen määrä on laskenut jonkin verran. Niin tämä on aika hurja kuva, ja vaikka mä en ole ihan varma, miten tämä pitäisi lukea, että tässä menee siis X-akselilla vuodet, sitten Y-akselilla menee yksiköt, joka viittaa siis ilmeisesti näihin miljardeihin myytyihin vaatteisiin, niin mä en ole ihan sata varma, miten nämä käyttökerto on tuotu tähän samaan kuvioon. Mä en pääse alkuperäislähteelle tällä kertaa, koska se on tällaiselta markkinatutkimusfirma Euromonitorilta, ja niiden nämä raportit maksaa maltaita, joita minulla ei valitettavasti ole. Mutta joka tapauksessa näyttää siltä, että toi Anniinan murhe on luonnollisestikin aivan aiheellinen. Mä nyt ihan kuitenkin dramaturgian kannalta ajattelin, että jos mä etin jonkun tällaisen uuden kierrätystekniikan tähän loppuun, joka sitten loisi jollain tavalla toivoa. Siksi mä innostuin vasta, kun mä kuulin, että Suomessa ollaan aika lähellä teollista mittakaavaa sellaisessa tekniikassa, joka tekee käytöstä poistetusta puuvillatekstiilistä uutta kuitua. Ja tällainen härveli on kehitetty valtio-omisteisessa teknologian tutkimuskeskus VTT Oy:ssä. Tämä on meidän tila, kyllä. Tämä on Kirsi. Se on Head of Fiber, tätä hommaa kaupallistavassa startupissa Infinite Fiberissa. Tämä tekniikka pelaa niin, että se vaate revitään eka langoiksi ja sitten se käsitellään eri aineilla. Kun me viedään se sitten sinne karbamointiin, me lisätään siihen ureaa. Pissaa? Kyllä, juuri näin. Ei kukaan ei virtsaa reaktorin päällä, mutta siis ureaa siihen lisätään. Mulla on sellainen jauhe kuin selluloosa karbamaatti. Sitten laitetaan natriumhydroksidia, eli livettä.
jonka jälkeen meidän muodostuu semmoinen siirappimainen, oikeastaan semmoinen hunajamainen liuos. Sitten tämä liuos käsitellään selluloosaksi, jota sitten vedetään väkisin sellaisten pienten reikien läpi, jolloin syntyy kuitua, jota tässä sitten kehrätään. Ja tälleen vaatteiden tekstiilit voitaisiin kierrättää useampaan kertaan kuin mitä nyt osataan. Niin, voisitko sä ottaa nämä mun käyttämättömät kauhtuneet kledjut ja tehdä näistä vaikka ton jutun? Voisi. Oikeesti? Kyllä. 100% puuvilla. Tää käy erittäin hyvin. Kirsi, kiitos sulle. Kiitos. Ja kiitos myös siitä, että sä laitoit mut pitämään tätä kypärää päässä. Mä en todellakaan osannut pelastaa ympäristöä, mut pääsin vähän nyt omista vaatteistani eroon. Tässä muuten on tällainen, otan toi pois. Niin paitsi, että mä muistin just, että mähän oon saanut noin housut toissa jouluna lahjaksi mun mummulta. Niin enhän mä voi antaa nyt pois telkkarissa. Ja sellaista. Tämä oli taas tällä kertaa vähän nopeampi, mutta siis tiivistettynä kannattaa ostaa kestävämpää kamaa ja ostaa ylipäänsä vähemmän kamaa. Ja sitten pitää myös tiedostaa se, että nuo kierrätyskeräykset ei ne ole mitään taikalaatikoita, mistä ne aina päätyy johonkin ihanaan loppusijoitukseen ne vaatteet. Jos toi pikamuodin käsite kiinnostaa enemmän, niin sit on esimerkiksi Jaakko Keso tehnyt ihan hauskan videon. Mä vaikka linkitän senkin tuonne kommentteihin. Tosin se varmaan tulee tänne kanavalle jossain vaiheessa myös, mutta anyways. Sellainen tällä kertaa. Tämä on siis ehdottomasti sellainen kanava, mikä kannattaa tilata. Nyt tulee ilmastouutiset näitä videoita. Vielä vähän Jaakko Kesonkin videoita jäljellä ja No Fucks Giveniä. Ja tiistaisin kattokaa FOMO Live 2:lta ja Areenasta livenä 21:00. Näitä samoja teemoja pyöritellään siellä.